in an MG5, I glide, electric vibe, silent streets, no gas, zero emissions, futuristic vision, from city blocks to highways, on a mission. MG5, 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 electric dreams alive, zooming through the city, feeling so alive, battery power beast, sneaky clean, MG5, the future's here, you know what I mean. Tervehdys taas. Nyt tuli viimeinkin kokeiltua sitten peräkärryvetoa MG5 ja hyvinhän se homma suju, ei ollut kyllä mitään ongelmia. Tää mun käyttämä peräkärry painaa noin 250 kiloa ton kuomun kanssa, et silloin hyötykuormaa ei jää kun toi noin 250 kiloa. Mut tossa kun yritin arvioida noiden kuljetettavien roskien painoa, niin varmasti alle 200 kiloa jää kuorma helpostikin. Ja ylipäätään, mitä mulla on tarve kuskata, niin ne on jotain yksittäisiä lankkuja, sohva, tämän tyyppistä, tai juurikin tämmöisiä roskakuormia, niin toi riittää mulle aika hyvin toi 500 kilon vetomassa. Ei mitään ongelmaa sen suhteen. Täytyy vain olla tarkkana siinä, että ei oikeasti vedä hirveän painavaa kuormaa, koska sitten se homma menee laittomaksi. No sitten itse peräkärryn vetäminen, niin se sujuu kyllä hyvin. Että 100 vauhdissa niin käytännössä peräkärry ei edes huomaa perässä. Että ainut mistä sen huomaa, niin tietysti toi kulutus kasvaa ihan selkeän paljon. Että sanoisin, että 100 vauhdissa on noin 30% nousee kulutus. Mutta sitten kun tuli tuossa kaupunkialueella vedettyä ja muutenkin vähän hiljaisimmilla nopeuksilla, niin varmaan keskimääräisesti 20% korkeintaan 25% nousee kulutus. Eli kyllähän se range leikkaa todella paljon. Onneksi itsellä nyt on kuitenkin semmoinen tilanne, että ne matkat mitä mä vedän peräkärryyn niin on alle 50 kilometrin mittaisia normaalisti, niin ei ole mitään ongelmaa ton akun riittävyyden suhteen. Et meikäläisen tarpeisiin toimii aivan mainiosti. Laitetaanpa tähän väliin pieni mainos. Itse olen aika paljon tällä hetkellä kaikista tekoälyistä kiinnostunut ja innostuin jopa tekoälyn avulla tekemään pienen albumin 90-luvun Eurodance-musiikkia englanniksi laulettuna ja latasin levyn tonne Spotifyhin ja löytyy myöskin YouTubesta artistinimellä Samuli M. Enpä parempaa keksinyt äkkiseltään. Elikkä kannattaa käydä kuuntelemassa, jos tommonen eurodisco-jytä kiinnostaa. Niistä biiseistä tuli yllättävän hyviä. Harva uskoo, että ne on oikeasti tekoälyllä tehty. Ei muuta kuin käydään kuuntelemaan. Tällä kertaa mä oon jälleen täällä mun hämärässä autotallissa ja tarkoitus olisi taas vähän MG:n kanssa tusailla. Itse nyt viime kesänä hankkiuduin eroon mun viimeisestä harrasteautosta ja oikeastaan sen takia vaihdoin noin polttomoottoriautotkin noihin sähköautoihin, kun alkoi jo kyllästyttää se autojen jatkuva tusaaminen. Aina oli jotain pientä, että piti fiksata tai parantaa. No, nyt tässä vajaa vuosi mennyt ja taas on perjantai-ilta ja täällä mä oon nyt sitten autotallissa, että näköjään mä vaan pääsen näistä autoista eroon. Aina löytyy jotain pikkujuttua, mitä niille pitää tehdä tai fiksata. Tällä kertaa niin mulla olisi tarkoitus, nyt kun vaihdan kesäpyöriä alle, niin samalla ihan pikkasen koettaa parantaa sitä
auton rengasmelu, että jos sitä saisi hieman hiljaisemmaksi. Eli meinasin kokeilla tämmöistä tuotetta, kun ihan Motonetista tämän löysin, kun Anti-Corrosive Soundproofing Mastic. Ja tää on näköjään Ukrainassa tuotettu. Eli tää on semmonen varmaankin väriltään musta äänieristeemassa, missä on mukana myös ruostesuojaus. Niin mä ajattelin, että siitä nyt ei ainakaan ole vahinkoutu, koska mä oon aika varma, että noiden sisälokareiden alta niin löytyy hyvin lähelle puhdas metalli. No tietysti joku maali siihen on vedetty päälle. Niin ajattelin, että otan ne sisälokarit nyt irti ja vedän nyt ainakin jonkinmoisen kerroksen tätä siihen sisälokarin ja pellin väliin. En tiedä, onko tällä kuinka iso merkitys. Mainoksissa tässä sanotaan, että jopa 40% äänet vähenee, mutta veikkaan, että pitäisi laittaa aivan hullun paksukerrosia ihan joka paikkaan. Mutta kuten sanoin, homma ei vaikuta hirveän hankalalta isolta, niin voipahan kokeilla tämän pikkujutun ainakin tehdä. No niin, äkkiseltä ei mitään ihmeellistä paljastunut täältä. Elikkä suhautin jo pikkasen öljyä. Täällä on muutama näitä tämmösiä 7 millin muttareita. Sitten on näitä tämmösiä standardeja muovinipsukoita, mitkä kyllä hajoaa helposti, mutta niitä varmasti löytyy. Ja sitten on tommosia ruuvattavia. Missä on toi? Lähtisikö ne ihan käsin? Se muistaakseni on ihan metallitappinoissa. No joo, näähän lähteekin ihan käsivoimin irti. Eli ei mitään erikoista näissä. Okei, ja tossa on pari noita ihan ristipääruuveja. Täytyy ottaa varmuuden vuoksi nyt vielä pari valokuvaa. Että ei käy niin, että unohdan, että mikä tulee mihinkin, niin sit mä irrottelen noin kaikki. Kokeillaan sekana irrottaa tuo muttari. Hiekkavarrutti sen taas välissä. Okei, tää on tämmönen ihan... Tää on tämmönen ruuviratkaisu enemmänkin. Katsotaan sitten toi alempi. Näähän on yleensä semmosia, että nää tosiaan menee särki aika helposti. Tässä näkyy itse asiassa jo halkeamaan valmiiksi. Saas nähdä miten tässä käy. Tää toimintaperiaatehan on mukava helppo, että pitäisi tän yläosan irrota ja sitten se tulee vetämään. No itse se kesti ainakin ehjänä tän yrityksen. Noin. Ylhäällä on sitten vielä se yksi mutteri lisää. Tää on kun suhtuusauto, niin näitä on aika kiva ottaa irti, kun kaikki ei ole vielä ruostunut jumiin, kun noiden vanhempien vehkeiden kanssa oli vähän ongelmia, että mun edellinen harrasteauto oli yli 30 vuotta vanha, niin siinä välillä kyllä joutui aika ihmetemppuja tekemään ja muutamat ärräpäät aina joskus tuli kun niiden kanssa taisteltiin. Täällä on alhaalla vielä yksi ruuvi, mitä mä en huomannutkaan. Täytyypä sekin irrottaa. No niin. Ja lähtee mukavasti sieltä tuo yksi ylhäältä enää. No niin, nyt on kaikki noin ruuvit irti ja aika järjen mukaan pitäisi aika suoraviivaisesti täältä irrota. Niin, kunnes huomaan, että täällähän oli vielä yksi tommoinen nipsukko.
Ja sekin lähti jopa ehjänä. Ihan mukavasti, ei tarvi lähteä uusiin hiilettiin. Varovasti taivuttiin maalipintaa valmiiksi. Joo, sehän lähti kivasti. Ja tää jotain ihan pientä äänieristystä näyttää olevankin. Hyvin pientä. No niin, ja kuten mä vähän epäilinkin, niin ei täällä hirveän paksua massaa ole kyllä yhtään mitään. Että yritän vähän sen ottaa noita irtohiekkaa pois, että olisi täysin kuiva ja puhas. Ja sitten sen jälkeen laitetaan massaa. Joo, ei ole kyllä paksua kerrosta laitettu. Ihan yritän tämmöisellä perusteräsarjalla testata ottaa tätä kuraa irti. Tänne aika hyvin näköjään jo kertynytkin. Pakko laittaa tuo kamera varma turvaan. Katsotaan mitä tää paljastuu. Okei, paksuu tököttiin on. Ainetta pystyisi varmasti myöskin vähän ohentamaan, mutta mä ajattelin, että näin paksuna tää ainakin tarttuu hyvin ja melkein ehkä helpoin on nyt levittää tämmöisellä ihan kittauslastalla, niin kokeillaan kuinka tämänkaan tää homma onnistuu. Oli kyllä sottasta hommaa, että menee hanskat roskiin ja melkein taitaa haalaritkin mennä roskiin, mutta saimme nyt jonkinmoisen kerroksen sinne kaikkiin metalliosiin laitettu, että toivon mukaan se nyt vähän sitä kuminaa vaimentas. Ei tullut mikään täydellinen, mutta saa nyt kelpata. Etuosan kiinnitykset ei näytä mitenkään oleellisesti eroavan niistä tosta miten on tuo takaosa. Hyvin on samalla lailla ruuveilla kiinni, että eiköhän tää mene ihan samalla lailla. Homma tuli sitten valmiiksi. Eli käytännössä molempiin takalokareihin laitoin massaa. Se oli yllättävän työläs homma sitten kuitenkin, että se massan levittäminen ei ollut mitään ihan herkkuhommaa. Otin myöskin etulokarit irti ja sinne mä liimasin semmoista vaimennusmattoa muutamiin kohtiin. Ideana se, että pellit ei pääsisi paljon kumisemaan, kun siellä olisi vähän taustalla jotakin. Sen takia oikeastaan päädyin niihin koska ne on rakenteeltaan aika paljon erilainen se etupää, että siellä ei ole niin paljon semmoisia selkeitä massattavia kohtia. Ja toisaalta myöskin laiskuus iski. Sen verran iso homma se massaaminen on. Valitettavasti mä en tehnyt mitään tieteellistä mittausta ennen ja jälkeen ja homma oikeastaan senkin takia olisi mennyt vähän vaikeaksi, koska samalla hetkellä vaihdoin kitkarenkaista noihin kesärenkaisiin ja kitkat nyt on yleensä hieman hiljaisemmat joka tapauksessa kuin kesärenkaat, niin se on vähän vaikea nyt lähteä veikkaamaan, että kuinka paljon oli vaikutusta. Mutta äkkiseltä mä sanoisin, että soratiellä kun ajelee, niin aivan niin kovaa ei ainakaan toi hiekan ropina ei kyllä kuulu. Ja sanoisin, että myöskin maantienopeuksilla semmoinen ylimääräinen renkaiden humina hieman on hiljentynyt, mutta ei mitenkään älyttömästi. Et mä luulen, että käytännössä tarvitsisi kaikki noi ovet käydä läpitte, pohja, takakontin kaikki osat sun muut, niin sillä saisi sitä hiljaisuutta. Mutta taas vastavuoroisesti, niin kun joka paikan lappaa täyteen sit äänieristettä, niin vähän turhaa taas tulee autoon lisämassaakin, että en tiedä maksaako vaivaa. Mä ite nyt luulen, että en hetkeen ainakaan jaksa alkaa tusaamaan repiin noita oviverhoiluita irti, mutta ei sitä koskaan tiedä. Voi olla, että mä vielä innostun kokeilemaan, koska ainakin mulla jäi semmonen fiilis, että jopa toi pieni massa auttoi kyllä asiaa.
ensimmäinen talvi on käytännössä nyt selätetty. Eli mä luulen, että mä tuun tän mun videosarjan nyt päättämään. Tietysti jos nyt jotain ihmeellistä tapahtuu tässä näin kesän ensi syksyn mittaan, niin voi olla, että tulee näitä MG5-juttuja vähän lisää vielä. Todennäköisesti käyn ainakin testaamassa, että miten tämä auto kiihtyy ihan oikeasti, että saako mitään mittausarvoja. Mutta ylipäätään niin idea oli kertoa ensimmäisestä talvesta, miten siitä selvitään, ja mun mielestä selvittiin hyvin. Hyvä tuuri vielä, kun sattui näin älyttömän kova talvikin, että ei paljon pahempaa enää olisi voinut olla. Niin mitään oikeita isoja ongelmiahan tässä nyt ei ollut. Paitsi se 12 voltin akku oli aivan roska. Mä veikkaan, että senkaan nyt ei tule hetkeen mitään ongelmia, kun hankin kunnon akun siihen. Ja sitten toinen asia, mikä kannattaa huomioida, niin on se hidas latausnopeus oikein kylmällä kelillä. Elikkä jos oikeasti joutuisin talvisin käyttämään pikalatausta niin kuin säännöllisesti, niin sitten tämä ei olisi mun auto. Mutta koska aika harvoin joudun talvella pitkiä matkoja ajelemaan, niin se hidas latausnopeus ei ole mikään ongelma mulle. Eli voisin oikeastaan sanoa, että olen erittäin tyytyväinen tähän autoon. Että hinta-laatusuhde on mun mielestä aika hyvin kohdallaan. Että ei tuolla rahalla niin paljon parempaa sähköautoa ainakaan voi saada. Näin mä uskallan väittää. Eli olen tyytyväinen autoon. Todennäköisesti tulen ajan tällä vielä useita vuosia. Ellei nyt tietysti joku ihan kauhea autokuume jossain vaiheessa iske, mutta taloudellisestikin niin mä veikkaan, että tämä auto nyt on järkevä pitää, koska auton arvohan on alentunut aivan älyttömästi, koska MGhän tiputti näiden hintaakin, uusien autojen hintaa, niin sehän heijastuu tietysti näihin käytettyihinkin. Eli sitä suuremmalla syyllä niin ei muuta kuin ajelen ja nautiskelen vaan menosta. Kyllä mä veikkaan, että uutta sisältöä tulee jatkossakin, mutta ihan tarkkaan en vielä tiedä, että mitä se tulee olemaan. Ei muuta kuin oikein mahtavaa kevättä ja hyvää kesän odotusta kaikille, niin palaillaan tässä taas jossain vaiheessa. Moi moi!